Moi vaan kaikille. En tiedä huomasiko kaikki, mutta toivottavasti joku huomas, että mulle tuli täyteen 1000 tilaajaa. Musta on niin siistiä, että siinä on 4 luku. Mulla ei muista somessa hikiseen niin kuin yhteensä varmaan 1000 seuraajaa, niin toi on niin kuin ihan älytön määrä. Kun mä tein sen mun ensimmäisen videon, niin en mä kyllä osannut kuvitella, että mulla olisi 1000 tilaajaa jo kymmenennen videon kohdalla. Eli tää on mun 10. video ja mulla on 1000 tilaajaa ja mä oon ihan wow. Kun mä olin tehnyt pari videota, niin multa kysyttiin, että mikä olisi mun sellainen unelmatavoite, että paljon mulla olisi vaikka tilaajia vuoden loppuun mennessä, niin siinä vaiheessa musta tuntui jotenkin tosi kaukaiselta ajatus, että olisi vaikka 5000 tilaajaa. Ja nyt kun teitä on jo 1000, niin ehkä se olisi mahdollista. Ehkä se olisi. Mä oon jo aika monta vuotta sivusta seurannut tätä YouTuben tekemistä ja videoita ja kaikkea. Ja mä oon pitkään ollut se tyyppi, joka miettii päässään, että hei, että mäkin voisin tehdä noita videoita. Mäkin voisin tehdä tollasen videon tai niinku yhtä hyvän videon kuin tuokin. Ja nyt mä teen niitä videoita. Että mä oon tosi iloinen ja mä oon tosi onnellinen, että mä aloitin. Mä huomaan, miten tähän jää koukkuun. Että mun ajatukset pyörii näiden videoiden ympärillä ihan niinku vähän väliä. Niinku pitkin päivää, pitkin yötä. Mulla jos menee monta päivää, että mä en pääse tekemään mitään videoihin liittyvää, niin tulee vähän sellainen kärvistävä olo, että hetkonen, että niin kuin, mä en tee mitään. Nyt pitäisi päästä taas saada tämä asia niin kuin rullaamaan, niin tää on tosi koukuttavaa. Mä oon ainakin aivan niin kuin koukussa. Tää video nyt ei ollut ehkä sisällöllisesti mikään sellainen niin kuin niin tärkeä, paitsi että mun mielestä tää on tosi tärkeä video, että mä pääsen kiittämään teitä ja mä en tiedä, miten mä osaan reagoida, että jos mulla on jossain vaiheessa vielä enemmän tilaajia, että tääkin on jo mulle sellainen, että että 1000 ihmistä kiinnostaa, että mitä mä teen. Mulle tuo niinku älyttömästi, tai jos sä mietit, että sun edessäs olisi 1000 ihmistä, niin sehän on ihan niinku hirveästi porukkaa. Niin, jos te tuutte mulle juttelemaan kadulla, niin tulkaa, mutta niinku antakaa armoa, että mä oon tosi outo. Kiitos paljon, että jaksitte katsoa tämän videon ja laittakaa peukku ylös vaan, koska se on kivempi, että niitä peukkuja on niinku ylöspäin eikä alaspäin. Me nähdään kaikki mun seuraavalla videolla. Moi moi!